Hyvät matkustajat, saavumme Helsingin päärautatieasemalle. Kiitämme kaikkia matkustajia. Tervetuloa uudelleen. Me on Lassi Hurskanen, me on Joensuun IPOn kasvattaja ja me tulin tänne Helsinkiin pelaamaan jalkapalloa maalivahiksi. Sori hei, se etsi missä HIFK pelaa. Ai IFK. Niin HIFK. Ehkä löydät sieltä. Hyvä, no niin, kiitos. Lopulta se HIFK löytyikin aika helposti. Oikea paikka. HIFK:n koppi. Joo. No niin, tää näyttää jo aika hyvältä. Mennäpäs tänne. Siinä eessä roikkuu jotain rytkyjä ja reppuja, niin mä vähän siirtelin ja pistin omat kamat paikalle. Hyvä. Koppi oli yllättävän kylmä, mutta onneksi äiti oli laittanut pitkät kalsarit mukaan. Siinä oli semmonen pitkä kaveri, varmaan toppari, niin heti tuli iloissaan moikkaamaan. Moi, Lassi Hurskanen tässä. Onks tää joku rituaali? No siinä lopulta kävikin niin, että ne kaverit ohjas sitten minut vähän eri hyppireeniin. Lähtepä kahtomaan, löytyykö täältä se oikea joukko. Minu, Eski. Chico, kuka tuolla? Juma. Toi se YouTube-jätkä. Mikä pelle se. Se pitkät kansarit jalas. Oh. Ei oo todella. Ei juma. Onko se tulossa meidän treeneihin? Kuka sen oikein tänne pois? Kuka se? En mä ainakaan mitään. No, ei no minäkään. Mut kuitenkin vähän täällä Helsingissä vähän erilaisia palloja. Vähän liukkaita tuntuu ole. Mikä se oli? Hurskainen? Lasse Hurskainen? Joo, niin. Mä käyn sanois huoltajalle, että se hoitaa sille jotain kamaa. Joo. Okay. Yes. Oikeesti tosi paljon tsemppiä tulevalle kaudelle IFK Fudis-joukkueelle. Ja me ollaan ainakin messissä. Niin mäkin. Oos säkin. Mä oon messissä, eli mi on mukana, mut oot siellä.